Kiitoksia. — Edustaja Kauma, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Tämä eduskuntakausi on ollut varsin poikkeuksellinen. Ensin meillä oli koronakriisi, jonka seurauksena yrityksiä jouduttiin tukemaan. Nyt meillä on Ukrainassa tapahtuvan sodan seurauksena muun muassa energiakriisi, ja senkin seurauksia me joudumme pohtimaan ja miettimään toimenpiteitä. Täällä edustaja Satonen totesi äsken, että tässä ollaan kohti taantumaa menossa, ja itse olen sitä mieltä, että nyt tämä sähkön hintakriisi meidän täytyy kyetä ratkaisemaan varsin nopeasti. Olin aika pettynyt siitä, että hallitus julkisti tämän kertakorvausmallinsa tässä taannoin näiden korkeiden sähkökustannuksien kattamiseen, mutta mitä on sitten tulossa jatkossa? Ilmeisesti olette valmistelemassa, ministeri Lintilä, sähkön hintakattomallia, joka tulisi eduskuntaan mahdollisesti tammi-helmikuussa. Olisinkin kiinnostunut tietämään, millaista mallia suunnitellaan ja miksi tätä ei ole tuotu aikaisemmin, kun noin 20 muussa EU-maassa Kiitoksia. Tällainen jo on. Edustaja Sankelo, olkaa hyvä. Niin, arvoisa